Ole hyvä. Onko ruokavalio merkitys? Öö, Erittäin hyvä kysymys. Ei. Mä olin siitä sanomassa, siis tästä, mä siinä puheeni alussa sanoin, että sutra ja tantra, kaksi erilaista menetelmää, tai harjoitustapaa, joilla on sama päämäärä, purkuus. Ja tosi yleistä on, siis johtuen siitä, että öö, niin buddhalaisuuden kuin hindulaisuuden historiassa öö, on vallalla ollut tämä sutrinen harjoitusmenetelmä. Se tarkoittaa sitä, että on ollut, tai on synnytetty tarkoituksella sellainen vaikutelma, että olisi parempi olla niin kuin monastinen henkilö, olisi parempi olla munkki. Siis kirjaimellisesti sanotaan näin, että olisi parempi olla munkki. Toiseksi paras olisi olla mies maallikkoharjoittaja. Kolmanneksi paras olisi olla nunna. Ja neljänneksi paras, eli huonoin, olisi olla ihan naismaallikkoharjoittaja. Siis tämähän on tosi yleistä tämmöinen. No, eikä siinä vielä kaikki. Sitten on tämä kysymys siitä, että kasvisruokavalio versus eläinpohjainen ruokavalio. Mä olin itse hyvä buddhalainen ja olin kasvissyöjä 15 vuotta. No, karjalaisilla geeneillä. Ja sitten kun mä tein sellaisen kun oli tässä 10 vuotta sitten oli niitä sellaisia DNA-halpoja analyysiä, niin se sanoi se analyysi mun kohdalla, että mulla on 3% eskimogeenejä. Ja mä mainitsen tämän siksi, että kun mä olin 15 vuotta kasvissyöjä, hetkinen, siis 2019 vuoteen asti. Eli tematiikka ei yhtään, mutta kun ihmisessä tapahtuu metabolinen muutos 30-35 vuoden iässä. Eli mitenkäs se nyt on, että siis metabolinen muutos, että elimistö vaan ei toimi samalla tavalla sen jälkeen kuin ennen sitä. Ja mulla se ensimmäinen puolisko niistä 15 vuodesta sattui siihen aikaan ennen sitä metabolista muutosta. Mä olin ekat 7 vuotta kasvissyöjänä niin kuin alle 35, alle 30 jotakin millä main. Ja se toimi ihan ok. Mutta sitten kun tapahtui se metabolinen muutos, niin sitten alkoi tulla ongelmia. Siis mä olin jatkuvasti väsynyt, jatkuvasti nälkäinen. Ja no sitten on muita terveysjuttuja on ollut, joihin ruokavalio on ollut niin kuin liittynyt, mutta ei suoraan se asia. Ja sitten 2019 me oltiin retriitillä tuolla Walesissa, Englannissa, ja sitten mun pitkäaikainen oppilas, norjalainen Kalle, alkoi puhumaan, kun hänkin oli kokeillut kaikki maailman niin kuin vegaanisuuden ja kasvisruoan ja niin kuin raw foodit ja kaikki mahdolliset, ja se ei ollut toiminut niin kuin ollenkaan hänelle. Ja sitten niin kuin siihen aikaan alkoi olla podcasteissa puhetta tästä niin kuin keto-dietistä ja niin kuin jopa tästä lion dietista, eli niin kuin pelkkä lihapohjainen. Ja Kalle oli itse testannut sitä, ja sillä oli hävinnyt ne vuosia kestäneet ongelmat saman tien. Ja sitten kun me oltiin Walesilla retriitillä ja Kalle oli kokkina, mä sanoin sille, että hei, teis mulle pari pihviä lounaalle. Ja sitten kun mä söin ne, niin se oli, muistatteko, kun 90-luvulla oli Pelkokerran TV-ohjelma. Ja siinä oli se toinen haaste, missä ne syö jotain ällöttävää aina. Ja ne oli niiden pihvien syönti 15 vuoden jälkeen, oli ihan sellainen pelkokerran tehtävä, että, että oli tosi vaikea niitä syödä, enkä mä edelleenkään nauti sikäli lihan syömisestä. Mutta kun mä söin ne pari pihviä siinä, niin mulla oli välittömästi parempi olo. Ja enkä ole takaisin katsonut, että kyllä musta olisi niin kuin tantrikot on aina olleet lihansyöjiä, aina. Ja varsinkin niin kuin täällä
kylmässä Pohjolassa, kylmässä Euroopassa ylipäätään, niin no, on mulla sellaisiakin ystäviä, joille se kasvisruokavalio niin kuin 50-vuotiaana, 60-vuotiaanakin vielä sopii. Ja hyvä niin, ei siinä mitään. Mutta ei se kaikille sovi. Ja mutta se vaan mä aloitin sanomalla tästä niin kuin mies-nais monastinen maallikkoharjoittaja jaottelusta kasvisruokavalio, liharuokavalio, niin se on jännästi iskostunut tuohon niin kuin joogadharma-kulttuuriin niin kuin nämä tämmöiset niin kuin ehdollistumat. Mutta ei ne pidä ollenkaan paikkansa. Ei ollenkaan. Ja niin kuin peruste on tälle se, että täällä on Guru Rinpochesta, eli Guru Padmasambhavasta, joka on yksi Amitabha-mandalassa meidän päämestareista. Täällä ei ole Guru Padmasambhavan kumppania, jos et Zogalin kuvaa. Olisi kiva olla. Täällä on siis Babaji ja hän on Mataji. Babaji ja... Oletteko te lukenut Joogin oma elämäkerta? Oletteko kuulleet? Jooganandan Joogin oma elämäkerta. Niin, joka on julkaistu suomeksikin 2006 vuonna. Niin siinä kirjassa kerrotaan Kriya-joogasta, Yogananda-nimisen intialaisen joogin silmin, ja joka oli yksi ensimmäistä, joka toi joogaopetuksia länteen. Hän muutti Jenkkeihin 1920. Ja siinä oma elämäkerrassaan hän puhuu perinteensä mestareista, joka alkaa Babajista. Ja Babaji on Matajin lisäksi myös yksi meidän päämestareista. Mutta se pointti, mihin mä olin tulossa, oli se, että on siis ollut kautta historian ollut maallikkoharjoittajia. Tavallisia työssäkäyviä miehiä ja naisia, perheellisiä. Mitäs 84 maa siinä tarinoissa on? Siis ihan kaikenlaista porukkaa. Siis niin kuin entisiä rikollisia, entisiä prostituoituja, kirjanpitäjiä, suutareita, kaikenlaisia, niin kaikista ammattikunnista, kaikista taustoista tulevia miehiä ja naisia, joista on tullut mahasidoja, eli täydellisesti valaistuneita. Että mä huomasin, että sä olit vähän huojentunut. Todella huojentunut, joo. Mä olen itse tosi ketogeninen, että en mä huomannut, että se paransi mun kaikki vaivat. Noniin. Mä koitin olla meinaa vegaani jossain vaiheessa. Joo. Toi oli kyllä tosi huojentava. Kyllä. Muuta kyselyä. Mutta toikin vielä palatakseni tuohon niin kuin perusesitykseen siitä, että niin kuin valaistuminen olisi vain jotenkin munkkien, tai niin kuin, että elämässä ei saisi olla muuta kuin vaan niin kuin luostarissa eläminen ja oleminen, niin ei se pidä ollenkaan, ei se ole koskaan pitänyt paikkansa. Ei koskaan niin kuin historiallisesti, että tokihan on, no mäkin olen viettänyt niin kuin 10 vuotta yhteensä retriitissä, mutta mä en tehnyt retriittiäni silleen, että mä olin niin kuin luolassa poissa niin kuin arkielämästä, että mä oon ensimmäisen retriittini tein niin kuin osittain Aasiassa siellä täällä asuessa, luostareissa, temppeleissä, dojoilla, ashrameissa, mutta suurimmaksi osaksi missä milloinkin asuin pääkaupunkiseudulla. Mä oon asunut kaikissa niin kuin joogakoulujen, joogakoulu Shantin sähkökaapissa asuin jossain vaiheessa. Sitten yhdessä vaiheessa mun ensimmäisen vaimoni kanssa asuttiin siis onko se Kaartin kaupungissa yhdessä kellarissa. Ja se ei ollut semmoinen niin kuin tuhkainen maakellari, vaan se oli niin kuin tämän kokoinen huone, jossa oli noin ikkunat siellä niin kuin katorajassa, että siellä oli päivänvaloa ja se oli tosi miellyttävä tila asua. Mutta niin kuin siellä täällä, että mäkin olen niin kuin joutunut vähän silleen todellakin niin kuin järjestelemään sitä, että miten mä mahdollistan mahdollisimman paljon aikaa sille harjoittamiselle. Ja
Sitten mulla on ollut, niinä vuosina oli kaikenlaisia niin kuin osa-aikaduuneja tai työtehtäviä, mistä mä sain tarpeeksi rahaa ja sain laskuni maksettua ne vähäiset, mitä oli. Ja sillä tavalla niin kuin järjestin se itselleni. Mutta sitten mä oon niin kuin äskettäin siis, mä oon nyt ottanut 2-3 kuukautta taukoa niin kuin varsinaista retriittiharjoittamisesta. Mä siis asun Sloveniassa nykyisin avovaimoni kanssa tai avopuolisoni kanssa ja öö, nyt sitten tämän vuoden heinäkuuhun asti vuosi ja 2 kuukautta mä oon ollut niin kuin retriitissä siellä. Mä oon harjoittanut semmoinen 6-9 tuntia päivässä ja parantanut traumoja, niin muun muassa hirveästi trauman parantamista on tehnyt. Siis tähän psyykkeeseen, puhun astraalikehosta, niin astraalikehon puhdistamista on tehnyt paljon. Ja mutta samalla sitten tehnyt töitä, että opettanut kuukausittain retriittejä ja harjoitussessioita tai lyhkäisiä satsangeja on pitänyt, vähän matkustellut sinne tänne opettamaan. Ja se pääpointti oli se, että niin kuin historia kertoo, niin se on mahdollista maallikoille. Niin kuin ei tarvitse olla. Toki mä suosittelen, että jos joku niin kuin haluaa ryhtyä vakavasti harjoittamaan tai niin kuin saada kehitystä aikaan nopsasti, niin kuin mielen, psyyken puhdistumista, niin on ihan hyvä idea järjestää jossakin vaiheessa elämäänsä ehkä kuin 2-3 vuoden pätkän, ettei tee paljon muuta kuin sitä. Kenties säästöjen pohjalta ottamalla lainaa, menemällä jonnekin halvempaan maahan asumaan, kenties Aasiaan. Se on ihan hyvä vaihtoehto. Meillä ei vieläkään ole Amritan Mandalassa tällaista residenttikeskusta. Meillä on ollut keskuksia vuosien varrella Suomessa, Briteissä on edelleen semmoinen pieni talo siellä keskuskäytössä, mutta se on tarpeeksi iso niin kuin residenttikeskukseksi. Ja nyt sitten Sloveniassa, kun meidän koti toimii ashramina, niin meillä on siellä retriittejä tai meidän sanghan jäseniä käy siellä aina harjoittamassa meillä. Mutta ennen pitkää Amritan Mandallakin tulee sitten residenttikeskus, että meidän yhteisöharjoittajat voi tulla sinne niin kuin vuodeksi, 2-3 syventämään treeniä. Mutta se niin kuin henkiseen harjoittamiseen ei liity pelkästään tämä niin kuin mielen puhdistaminen, astraalikehon, kausaalisen ja astraalikehon puhdistaminen. Mutta se on jännä juttu, että siis tämä niin kuin mielen harjoittaminen on hyvin tärkeä osa. Tärkeä tietenkin sitä prosessia, mutta sitten siihen liittyy niin kuin, kypsyminen, kokonaisvaltainen kypsyminen, psykologinen kypsyminen. Niin kuin kasvaminen ihmisen. Se on tosi tärkeää. Mutta noikin on sellaisia asioita, että ne vähän niin kuin, kun me eletään elämää nuoresta aikuiseksi ja vielä vanhemmaksi aikuiseksi, niin mehän niin kuin kypsytään. Kun me tehdään sitä harjoitusta, niin kuin mä selitin, niin opetellaan tunnistamaan sen mielenluonto ja tuodaan sen mielenluonnon tunnistaminen meidän arkielämään, niin sehän antaa meille myös mahdollisuuden nimenomaan tähän psykologiseen kypsymiseen, varttumiseen. Mä just puhuin tästä viikko sitten, kun mä annoin yhden vihkimyksen oppilasryhmälle, niin puhuin tästä, että niin kuin se on aika yleinen käsitys ja vaikutelma, semmoinen harhakäsitys henkisyydessä, että ei tarvitse muuta kuin meditoida ja istua ja niin kuin selkeyttää sitä mieltä. Se ei pidä ollenkaan paikkansa. Siis niin kuin, mä sanoisin, että ihan yhtä tärkeä on se semmoinen niin kuin itsenäistyminen ja pyörii vaan englanninkielisiä sanoja mielessä. Itsenäistyminen, semmoinen niin kuin,
ikään kuin vahvistuminen henkilönä, eheytyminen. Ja tämä on tietysti niin kuin sitten länsimaissa, kun on hirveästi ihmisiä, joilla on psykologinen trauma, kehityksellinen trauma, niin kuin developmental trauma, complex trauma. Tämä on hyvin keskeinen, tämä henkilönä kypsyminen. Mä en ole perehtynyt amerikkalaisen kirjailijan Ken Wilberin tuotantoon yhtään, mutta mä sen verran tiedän, ja mitä on keskustellut, ketkä on perehtyneet hänen tuotantoonsa, niin hän puhuu ei pelkästään heräämisestä, waking up, mutta myös growing up. Ja niin, hyvin tärkeä asia. Joo. Mä niin tähän liittyen niin paljon oppinut sitä, että mitä sä ajattelet, että vaatiiko se myös niin kuin, siis omanlaisia harjoituksia vai ajatteletko, että se tulee niin kuin siinä jotenkin sit sivutuotteena? Et mä itse niin kuin harjoittanut tai harjoitellut NVC:tä, Nonviolent Communication, ja se on ollut mulle niin kuin tämän rinnalla tosi merkityksellinen niin kuin, sun harjoitukseksi, mutta niin kuin oppi tai tapa kasvaa. Ja just siinä, että miten niin kuin, sä jotenkin kommunikoit tai olet ja elät niin kuin muiden ihmisten kanssa. Mä jopa välillä niin kuin, siis itse ajatellut sitä semmoisena niin kuin, jotenkin käytännön dharmana, että se on niin kuin, että se antaa ihan semmoisia konkreettisia tapoja, että miten mä pystyn niin kuin, vaikka kommunikoimaan muiden kanssa tai suhteessa itseäni niin, että se ei jätä jotenkin semmoista jälkeä. Joo, kyllä. Siis aivan oikein, että niin kuin alun perinkin, silloin kun Buddha Sakyamuni eli fyysisesti 2500 vuotta sitten, niin hän opetti tällaisen Noble Eightfold Path, jalo 8-osainen polku, jossa ei puhuta pelkästään niin kuin mielenharjoittamisesta, mutta myös se pääpointti siinä asiassa on se, että sä ulotat sen harjoittamisen tai tuot sen mindfulnessin tai awarenessin ihan kaikkeen, mitä sä elämässä teet. Ihan kaikkeen. Ja se sisältää nimenomaan juuri sen kommunikoinnin, sisältää parisuhteet, sisältää sosiaalisen kanssakäynnin. Niin kuin olisi hyvin naivia tavallaan niin kuin ajatella näin, että okei, että sen mun mielenluontoharjoitus on vain joku juttu, mitä mä istuen teen tai yksikseni teen. Ja sitten kun mä menen jonkun kanssa, on kanssakäynnissä, onpa se vaikka uimahallin kassa tai mun ystävä tai joku äiti tai isä, jonka kanssa mulla voi olla hyvä tai huono suhde, että se ei liity siihen. Ja tämä on nimenomaan se pointti, että mitä tahansa, missä tahansa, kenen tahansa kanssa, niin se on kaikki sitä harjoittamista. Miksi? Siitä syystä, että mitä meidän kaikki ajattelu, puhutaan niin kuin ajattelutoiminta, puhetoiminta ja käytännön teot on kaikki tekoja, actioneita, akteja. Ja se tarkoittaa sitä, että kaikki mitä me tehdään, millä tahansa näistä tasoilla, synnyttää karmaa. Ja siitä syystä niin kuin kaikki tilanteet, kaikki olosuhteet on tasavertaisia siinä mielessä, että ne synnyttää karmaa. Ja siinä mielessä, jos me synnytetään itsellemme, jos me tehdään asioita, ikään kuin, heitellään bumerangeja, jotka tulee aina meidän luokse takaisin, niin meidän kannattaa tehdä asioita sellaisella tavalla, että se bumerangi ei tule sieltä, no se on vähän huono analogia, mutta että meille ei tule negatiivista tai haitallista. Mikä se on? Se on semmoinen jälkimanaa meidän teoista. Se on se juttu siinä. Ja mä luulen, että niin kuin länsimaissa on kehittynyt länsimainen psykologia, mikä antaa aika erilaisen flavorin länsimaiselle dharmalle. Ja ylipäätään länsimaiset ihmiset lännessä on
aika erilaisia kuin aasialaiset. Nyt me kimpotetaan kaikki aasialaiset yhteen nippuun, mutta aika erilaisia. Meidän koulutus on hyvin erilainen, meidän kulttuuri on hyvin erilainen. Meillä on, ei ehkä voi sanoa erilaiset arvot, mutta meillä on niin kuin erilainen käsitys tai painotus arvoista, perusarvoista, etiikasta, moraalista. Ja sen takia myös dharma- tai joogaopetukset lännessä on hyvin alkuvaiheessa, voisi sanoa. Että jos niin kuin Yogananda, jonka mainitsin, tuli länteen opettamaan 105 vuotta sitten ensimmäisten joukossa, niin siitä on vasta 100 vuotta. Ja sikäli niin kuin tämä meidän länsimainen harjoitustapa muotoutuu edelleen. Se niin kuin tavallaan löytää uomiaan. Historiallisesti, kun näin on tapahtunut, että opetukset on tullut uuteen maahan, uudelle alueelle, niin on kestänyt 200-300 vuotta ennen kuin se on integroitunut osaksi sitä kokonaisuutta. Mä oon, no tämä on nyt ihan asiaan liittymätön juttu, mutta mä en ole ihan varma siitä, että tuleeko, niin kuin tällä hetkellä, tuleeko dharma selviämään lännessä, koska siitä huolimatta vaikka jooga on fyysisenä harjoituksena mainstreamia, niin mielenharjoituksena se ei todellakaan ole. Ja se syy siihen, minkä takia mä epäilen dharman selviämistä lännessä, on siinä, että tiibetin buddhalaiset usein niin kuin lähestyy semmoisen niin kuin uskonnollisuuden viitekehyksessä, eli tiibetiläiset usein rakentaa tiibetin buddhalaisia temppeleitä ja sen sijaan, että keskityttäisiin siihen niin mielenharjoittamiseen, siihen valaistumisen taitoon. Ja niin kuin zen buddhalaisuudenkin parissa, vaikka harjoitusryhmiä on laajalti ympäri länttä, niin mä en tiedä, onko se tapa niin kuin sellainen, että se vie niin kuin tulevaisuudessa, että niin kuin länsimaiset kokee sen silleen arvokkaaksi tai hyödylliseksi. Mä vähän tässä niin kuin esitän sellaisia kriittisiä vivahteita, mutta mun pointti on se, että niin dharma pitää saada osaksi mainstreamia, ihan niin kuin se on historiassa ollut aina uusille alueille mennessään. Siitä on tullut osa kulttuuria. Jos sitä ei niin kuin saada tapahtumaan lännessä, mikä puolestaan sit haastaa niin kuin meidän nykyopettajat ja ajattelemaan ihan eri tavalla. Koska se vitsi niin kuin siinä historiassa on se, että ei dharma ole ollut minkään eliittiporukan juttu, vaan se on ollut niin kuin mainstreamia. Se on ollut kaikille saatavilla. Köyhille, rikkaille, tyypeille, jotka on tullut just vankilasta tai katuojasta noussut. Se on ollut kaikille saatavilla, mutta se ei lännessä ole näin. Ja se on, niin kuin, se on syy, miksi on epäileväinen sen suhteen, että tuleeko dharma selviämään lännessä. No, joka perinne, joka opettajasta joutuu itse miettimään. Olen itsekin sitä miettinyt, mutta jokainen työvaihe, niin kuin munkin työssä, niin sitten omalla ajallaan ja meidän yhteisössä. Ehkä meidänkin opetuksia, mä olen pitkään niin kuin haaveillut siitä, että mulla on itselläni 2 lasta, ja mä oon heitä opettanut ihan pienestä lähtien niin kuin hyvin yksinkertaisia juttuja. Mä just tänään näin Facebookissa sellainen video, mikä oli Intiassa, oli semmoinen, se liittyy, yksi meidän päämestareista Amrita Mandalassa on Agastya-niminen tällainen joogi-legenda. Ja se liittyy yhdessä hänen perinnyslinjassaan Intiassa oli semmoinen niin kuin oransseihin kaapuihin pukeutunut opettaja, oli semmoinen pikkupoika siinä edessä ja hän niin kuin selitti sille pikkupojalle ihan perusasioita mielenharjoittamisesta. Ja mä oon niin kuin omien lasteni kautta pitkään niin kuin miettinyt sitä, että olisi kiva alkaa opettaa myös lapsia tai nuoria. Jos mä mietin itseäni semmoisena
12, 13, 14-vuotiaana teinipoika, niin vitsi, että olisi ollut mahtavaa, jos olisi niin kuin, löytynyt niin kuin kunnon opetuksia jo silloin. Mulla oli ihan valtava sosiaalinen ahdistus silloin ja mulla on hyvin niin kuin epävakaat taustat, perhetaustat ja sukutaustat ja niin päin pois. Niin olisin niin kuin kyllä tunnistanut sen silloin nuorena teinipoikana välittömästi sen opetuksen ja olisin alkanut treenaamaan. Ja mä oon sitten miettinyt muita niin kuin nuoria, että olisi mahtavaa opettaa lapsia ja nuoria tai saada niin vaikka meidän acharjat, meidän instructor, niin kuin ohjaajat opettamaan, mutta jollain aikavälillä toivottavasti. Tai sitten opettamaan, niin kuin viemään opetuksia vankiloihin, tällaisiin yhteisöihin. Vankilat on, en tiedä voiko sanoa täynnä, mutta monesti tuonne niin kuin, huumeiden käyttäjiksi tai alkoholisteiksi tai rikollisiksi niin kuin, ajautuu ihmiset, jotka on henkisiä etsijöitä. Mutta heillä ei ole vain niin tietoa, ei ole keinoja. Ei tiedetä, että on olemassa tämmöinen kuin mielenharjoittaminen, meditaatio, jooga. Tai sitten jos puhutaan joogasta, niin sitten se tarkoittaa, että tehdään joku asana. Mutta se on vain niin kuin yksi näkökulma joogaa. Me ollaan hyvin niin kuin semmoisissa alkuvaiheessa lännessä vielä niin kuin tämän koko jutun kanssa. Että siinä mielessä dharma ei ole breikannut lännessä. Mutta se pitäisi saada tapahtumaan tavalla tai toisella. Joo. Nyt aletaan harjoittaa. Jos selkä on ihan hyvässä kondiksessa, että ei ole kipuja, särkeä semmoista, ja tuoli etureunalle siihen. Ihan etureunalle, että istuinkyhmyt on napakasti tuoli etureunaa vasten. Jos selässä on jotakin ongelmia, niin on ihan ok nojata selkänojaan. Mutta tuolilla istuessa on paras istua tuolin etureunalla. Ja mä ylipäätään suosittelen, tietysti jos joku on tosi notkea, pystyy helposti istumaan jalat ristissä meditaatiotyynyllä, niin mä en sitä niinkin istua, mutta mä oon pois opetellut pari vuosikymmentä, kun olen istunut jalat ristissä, niin viime vuodet pois opetellut siitä ja opetellut istumaan tuolilla. Paljon helpompaa. Ei tarvitse ikinä murehtia, että jalat puutus tai varsinkin jos istuu pidempään. On helpompi istua tuolilla. Jep. Eli selkä ryhdikkäästi pystyssä luonnollisesti. Mä aina suosittelen aloittelijoille silmien sulkemista, koska kun tämä visuaalinen datasyöttö loppuu, niin silmien kautta niin kyetään aistimaan kehon sisäistä tilaa ja sitä kautta mielentilaa helpommin, paremmin, selkeämmin. Eli yksinkertaisesti tunne kehon sisäinen tila. Ja sen lisäksi anna kehon tuntemisen kautta, kun aistit, miltä toisen jalan, jalkavarren sisällä tuntuu, miltä käsivarsien sisällä tuntuu, torson sisällä, pään sisällä tuntuu.
Niin sitä mukaan, kun huomio koskettaa eri kehon osia, niin luontaisesti, jos on alitajuisia jännityksiä, ne jännitykset liukenee pois. Ja anna kehon rentoutua, pehmentyä. Mutta samalla, usein kun me aletaan rentoutumaan, annetaan kehon pehmentyä, niin sitä samalla tulee nukahtaminen. Alkaa mieli nukahtaa. Nyt mieli saa olla valveilla, hereillä. Tämä nyt kehon kuitenkin pehmentyä. Rentoutuminen tarkoittaa toisin sanoen sitä, että annat energioiden virrata. Ajatuksia saa olla. Normaalia mielen toimintaa saa olla. Se ei ollenkaan ongelma. Mutta annat sen kaiken virrata. Ikään kuin, et pyri pysäyttämään joen virtaa, veden virtaa joessa, vaan annat sen virrata. Ajatukset saa tulla, mennä, lentää, liihottaa. Ei ole ollenkaan väliä sillä, onko siellä jotakin positiivisia ajatuksia vai onko ne jotakin negatiivisia ajatuksia. Me ei ollenkaan nyt punnita sitä, minkälaisia ajatukset on, vaan annetaan sen kaiken virrata läpi, virrata läpi. Eli se energia, mistä ajatukset muodostuu, mitä ajatukset on, saa virrata. Se energia, mitä tunteet on, mistä tunteet muodostuu, saa virrata. Ja myös fyysisessä kehossa. Rentouta fyysisesti, että jännitä tietoisesti etkä alitajuisesti, vaan yksinkertaisesti annat kudosten olla pehmeänä ja sitä kautta syntyy luontainen virtaavuus, virtaus. Hyvin yksinkertaista. On hyvin helppo tämmöinen yksinkertainen harjoitus antaa energioiden virrata, let energies flow. Hyvin yksinkertainen ohje, jota kuka tahansa voi tehdä, mutta siinä on valtava semmoinen skaala, niin kuin mä aiemmin puhuin. Ja me voidaan antaa energioiden virrata ikään kuin, ihon syvyydeltä, syvemmältä, lihasten syvyydeltä, tai vielä syvemmältä koko kehon läpi, niin että se virtaavuus ulottuu luihin ja ytimiin. Ihan koko kehon läpi. Myös pään läpi, sydämen läpi, käsivarsien läpi, sormien, kämmenten läpi, jalkavarsien, jalkaterien, varpaiden läpi. Hengitys saa virrata omalla painollaan. Me ei tässä harjoituksessa kiinnitetä huomiota hengitykseen, ei seurata hengitystä, ei tarkkailla sitä, vaan enemmänkin aistitaan kehon tilaa. Ja kehon aistimisen kautta suoraan havainnoidaan mieltä.
Vielä hetken ajan. Anna kehon pehmentyä. Jännitysten sulaa pois. Tällainen yksinkertainen orientoituminen, sanoisiko näin, istumisharjoitukseen. Hyvin yksinkertainen rentoutumisharjoitus. Mutta jos on laaja skaala, että me todella saadaan, tunnistetaan läsnäolo koko kehossa, sydämessä, psyykessä, mielessä. Ja nyt sitten pari sellaista pientä työkalua. Rentouta silmät. Kaikki lihakset silmän ympärillä, silmän sisällä. Se tarkoittaa sitä, että liike silmissä, silmämunien kääntyily pysähtyy. Silmien rentouttaminen on hyvin simppeli, mutta siinä on hyvin tärkeä syy siihen, miksi näin tehdään. Ja se syy on se, että etsimismoodi, seeking mode, etsitään tuonne valaistumista, onnellisuutta, jota kaikki etsii. Kaikki etsii onnellisuutta, eikö vaan? Niin me tarkoituksella pistetään se etsintämoodi, etsintätapa paussille. Se etsintämoodi on suoraan yhteydessä silmiin, joka meillä näkevillä ihmisillä on meidän ensisijainen aisti, näköaisti. Ja sitten kun me pistetään se paussille, niin meille tulee mahdollisuus tunnistaa meidän mielenluonto tai yksi aspekti tästä mielenluonnosta. Otetaan silmien olla rentona tästä eteenpäin. Ja jos huomaat, että silmissä alkaa tapahtua nykimisliikettä, lihakset alkaa aktivoitua, se etsimismoodi, seeking mode aktivoituu, niin vaan rentoutat uudelleen ja uudelleen, aina kun huomaat. Se toinen näppärä työkalu silmien rentouttamisen lisäksi on suun alueen rentouttaminen. Leuat, ikenet, posket, huulet, kieli. Pehtyä. Ja syy tähän suun rentouttamiseen on se, että meidän sisäinen mielen puheen pälvättäminen on suoraan sidoksissa meidän suuhun. Ja sitten kun me keskeytetään se puheenpälinä, sisäinen ajatuspälinä,
niin siitä on hyötyä, erityisesti harjoituksen alkuvaiheessa. Silmät, suu, molemmat rennoksi. Nyt me ei enää etsitä mitään meidän huomiolla. Meidän keho ja aistit saa olla täysin auki. Vähän niin kuin talossa ovet ja ikkunat auki. Meillä on kaikilla nyt silmäluomet suljettuna, mutta me ei niin kuin silmillä seurata sisäisesti eikä silmämunilla katsota ulkoisesti. Me ei seurata mitään asioita. Eli silmät on paussilla. Samoin korvat meillä on auki, mutta me ei kuunnella mitään tiettyä. Tietysti te kuuntelette mun ääntä, mutta että se mun ääni on vain niin kuin osa. Siihen ei tarvitse sen kummemmin keskittyä. Korvat on vaan auki. Samalla tavalla iho auki. Ei kehollakaan, ihollakaan keskitytä mihinkään tiettyyn asiaan. Annetaan vain ihon olla auki, kehon auki, kuulo auki, silmät auki, vaikka silmäluomet on suljettu. Hajuaisti ja makuaisti nyt ei tässä tarvitse sen enempää sanoakaan. Nyt sitten, kun silmät on paussilla, korvat on paussilla, keho on paussilla, niin mehän ei hävitä minnekään. Te kuulette yhä mun äänen, te aistitte oman kehonne. Miltä se tuntuu? Ei ajatella mitään tiettyä, ei keskitytä mihinkään tiettyyn ajatukseen, eikä pyritä minnekään. Miltä se tuntuu? Ei olla nukuksissa, eikä olla tajuttomina. Vaikka me ei ajatella mitään, ei pyritä eikä ponnistella minnekään, ei tarvitse järkeillä mitään, niin ihan varmasti meillä jokaisella on sellainen tuntemus, että joo, tässä ollaan niin kuin läsnä vaan. Tämähän on vaan tämmöistä vaan läsnä olemista. Ja tämä läsnä oleminen, sitä ei tarvitse tehdä eikä suorittaa. Ei sitä voi tehdä, ei sitä voi luoda. Me ei edes tavallaan ylläpidetä sitä. Me ainoastaan tunnistetaan tämmöinen spontaani läsnäolo. Spontaani presence. Vaan tunnistetaan, että meissä on tällainen läsnäolo. Ja nyt sitten se syy siihen, minkä takia me rentoutetaan silmät ja suu, se on ohje, minkä mä sanon melkein kaikilla retriiteillä, melkein kaikissa sessioissa, perusohje, on siitä syystä, että helpoin löytää se tämmöinen
pääpiirre, mikä mielenluonnossa, buddhaluonnossa on meillä täällä pään sisällä silmien takana. Semmoinen spontaani, tietoisena oleminen löytyy helpoiten pään takaa. Mutta kun mä sanoin pään takaa, silmien takaa. Mutta se ei tarkoita sitä, että sinne silmien taakse pitäisi alkaa keskittymään, vaan se on enemmänkin, mä oon käyttänyt tällaista analogiaa, että kun meillä on majakka merenrannassa, ja majakassa on siellä tornissa on valo, niin siinä valon toisella puolella on semmoinen peiliseinämä, jolla se heijastetaan se valon säde kauas merelle. Nyt me poistetaan se peiliseinämä rentouttamalla silmät, suu, pää, koko keho. Jolloin se majakan valo spontaanisti, luonnollisesti paistaa joka suuntaan. Muuta ei tarvitse tehdä. Rentoutat silmät, suun, koko pään alueen. Annat vaan koko kehon istua rentona. Ja sen mielen luonto tunnistaa itse itsensä. Ja sen mielen luonto on sinä. Sinun oma todellinen luonto. Miltä se tuntuu? Selkeä, selväpäinen, mutta että myös niin kuin aiemmin puhuin tästä minäpohjaisesta, minäperustaisesta, niin se minä, se puuttuu. Se pieni minä, samsaarinen minä, ongelmavyyhti minä, se puuttuu kokonaan. Voit tarkistaa omassa kokemuksessa, onko se siellä vai onko se poissa. Energiat mielessä, kehossa saa edelleen virrata,
aivan vapaasti. Ajatukset saa tulla ja mennä. Ne ei mitenkään häiritse tätä mielen luonnon niin sanotun kognitioaspektin, kognitioaspektia, tietämisaspektia, tietoisuusaspektia. Ja nyt sitten, kun me ollaan luotu sellainen olosuhde, jossa meidän todellinen minä, todellinen itse, ilman sitä kutistumista, lukkiutumista, takertumista, kun me ollaan tunnistettu se meidän todellinen itse, todellinen minä. Ja nyt me ollaan ikään kuin menty ABC, silmät rennoksi, suut rennoksi, majakan valo, otetaan sitä majakan valon takaa se peiliseinämä pois, jolloin valo paistaa luonnollisesti, vertauskuvallisesti leviää joka suuntiin, loistaa rajattomasti. Sitten tunnista se myös muualla kehossa, koko keholla. Se sama läsnäolo, sama spontaani läsnäolo. Se on jokaisessa solussa, lihaksessa, luissa, jokaisessa mielen sopukassa, jokaisessa ajatuksessa, tunteessa, muistossa. Se täsmälleen sama luonto on ihan kaikessa meissä. Mielessä, psyykessä, kehossa. Voit tarkistaa, onko se sama läsnäolon tuntemus myös sydämestä. Onko se jo siellä sydämessä? Ei sitä tarvitse viedä sinne tai luoda sinne, rakentaa sinne. Onko se sama jo siellä olemassa? Eli ei pelkästään se, että kun me pään alueelta, pään sisältä voidaan löytää se selkeys, selkeä, minätön,
raikas, ikään kuin raikas vuoristoilma tai selkeä taivas. Siinä on myös sydämestä, kun tunnistetaan se sama luonto, niin huomataan, että tässä on tämmöinen niin kuin lempeys, pehmeys, rakkaudellisuus, ystävällisyys, sävy, ystävällisyysaspekti. Paitsi, että mieli on selkeä, kirkas, niin se meidän mieli tai perusluonto on rakastava, positiivisia, on positiivinen, säteilee positiivisuutta, hyvyyttä, pitäisi sanoa paremmin kuin positiivisuutta. Se on perushyvä, perushyvyys, ominaisuus. Tunnistat vaan sen, mikä sinussa jo on. Ja sitten vielä tunnista se sama läsnäolo koko kehossa. Ja sama spontaani läsnäolo, jossa ei tarvitse tehdä mitään eikä ponnistella. Se täytyy vain tunnistaa, että se on myös kehossa, joka osassa kehoa.
Vielä muistutuksena, jos huomaat, että silmät alkaa liikkua, nykiä, silmät aktivoituu, rentouta uudelleen. Samoin suu. Ja vielä sitten tämän harjoituksen lopuksi tämä semmoinen energiakehon auki venytysharjoitus. Johon myös liittyy tämä kasvamisen ja kypsymisen, kasvaminen ja kypsyminen keskeisesti. Eli myötätunnon osoittaminen. Puhutaan bodhicittasta buddhalaisuudessa. Bodhicitta kirjaimellisesti herääminen. Chitta, se on niin kuin mieli tai sydän, niin kuin heräämisen, valaistumisen sydän. Ja tämä saa meidän hienovaraiset kehot aukeamaan ja venymään auki. Me tiedetään, että paitsi että me ollaan itse tultu Dharma-opetusten, ollaan saatu kuulla ja oppia Dharmasta, joogasta. Ja jokaisella meistä on ollut etsintävaihe, joka perustuu siihen, että ollaan jollakin tavalla onnettomia, tyytymättömiä, hukassa. Tämä hukassaolo, onnettomuuden, tyytymättömyyden tunne ja onnellisuuden, rauhan, rakkauden etsintä, se on yhteistä kaikille olennoille. Voidaan hyvin helposti nähdä ihmisistä, että ihmiset etsii onnellisuutta, pysyvää onnellisuutta, rauhaa ja rakkautta. Ja juuri se, että meillä on hyvät olosuhteet ja edellytykset saada oppia dharmasta ja oppia harjoittamaan. Eli opitaan keinot tunnistaa se perusluonto, joka meissä on, joka on rauhan täyteinen, rakkauden täyteinen, antaa meille sen tyytyväisyyden tunteen. Ei olla hukassa enää. Mutta se, että me tiedetään, että kaikki olennot etsii tätä turvaa, rauhaa, rakkautta, on syy rukoilla heidän puolestaan. Rukoilla, mantrata, harjoittaa kaikkien olentojen valaistumisen, vapautumisen, onnellisuuden hyväksi,
oli hyvin keskeinen opetus Mahajana joogassa, eli suuren kulkuneuvon joogassa. Ja sitä voidaan rukoilla eri tavoin. Ja mä esitän tällaisen rukouksen meidän kaikkien puolesta yhteisesti. Juuri nimenomaan tietäen, että kaikki etsii onnellisuutta, rauhaa ja onnellisuuden lähdettä. Saavuttakoon kaikki olennot vapautumisen. Saavuttakoon kaikki olennot buddhuuden. Saavuttakoon kaikki olennot valaistumisen. Olkoon kaikki olennot onnellisia. Eläköön kaikki ihmiset ja olennot, fyysiset kuin ei-fyysiset, tyytyväisinä. Rauhan täyttäminen. Toivotan onnea, onnellisuutta kaikille olennoille. Rauhaa, rakkautta, terveyttä, tasapainoa. Nyt sitten aisti, mitä omassa kehossa, sydämessä, mielessä tapahtuu, aurassa tapahtuu. Kaikkien olentojen hyväksi.
Tunne fyysinen keho. Päästä varpaisiin ja sormenpäihin. Tajusin tässä, että ei oikeastaan ole edes suomenkielistä koko perusrukous litania olemassa, mutta esitoidaan lyhyt bodhicitta-rukous. Saavuttakoon kaikki olennot vapauden. Esitoidaan 6 kertaa. Saavuttakoon kaikki olennot vapauden. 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 Meriitin omistaminen. Saakoon kaikki olennot keräämäni ansion. Omistan ansion turvautumiselle ja kaikille eläville olennoille. Saakoon kaikki olennot keräämäni ansion. Omistan ansion turvautumiselle ja kaikille eläville olennoille. Hyvä. Ja sitten kädet yhteen ja pieni kumarrus. Sillä lailla. Tässä tuli kaikenlaisia asioita Eckhart Tolle heräämisestä fyysisen kehon häviämiseen kuollessa. Ne kevyt purtava. Kaikenlaista tuli tuossa käytyä läpi ja mun piti se sanoa tästä, kun aloitettiin tässä harkassa pään alueesta. Sitten tultiin sydämeen ja sitten niin kuin ikään kuin vielä alemmas koko kehoon. Mä puhuin aikaisemmin kausaalinen, astraalinen, fyysinen. Niin täällä on sellaisia keskuksia keskellä pään sisällä. Se on about oman nyrkkilikokoinen se alue täällä pään keskellä, rintakehän sisällä ja vatsan sisällä. Taolaisuudessa puhutaan dantieneista. Intiassa puhutaan khanda. Khanda tarkoittaa sokerin sijaintia. Paikka, missä sokeri on. Niin täällä on sellaisia keskuksia, 3 keskusta, jotka on aina puhtaat. Että ne ei ole sillä tavalla tavallisia chakroja,
tavallisia energiakeskuksia, vaan sellaisia alueita, jotka aina pysyy puhtaana. Ja tämä täällä päässä on tämän kausaalikehon, miten sitä sanoisi, seat, sanotaan englanniksi, semmoinen kausaalikehon tyyssiä, perusta, istuin, sydämessä astaalikehon ja meridiaanisysteemi, istuin, tyyssiä, istuin, koska vähän vessa istuin. Ja sitten samoin täällä vatsassa tämä alindantien fyysisen kehon. Dharmakaja, Sambhogakaja, Nirmanakaja. Näistä kajoista eli kehoista puhutaan buddhalaisuudessa, mutta se on itse asiassa tämmöinen muinainen hindulainen konsepti puhua kolmen kehon teoriasta. Mutta tavallaan käytiin aika paljon, että paljon asioita samalla kerralla. Jos teillä on kyssäreitä, niin tässä on vielä muutama minuutti aikaa. Ei mitään hirveän vaikeaa, ettei nyt yliajaa. Kuinka tärkeää se on, että istuu, kun mulla on vähän häntäongelmaa. Minä ei nyt paikannut mua itse vähän, mutta voiko joskus tehdä tämmöisiä harjoituksia niin kuin vaikka selällään, että jalan pohjassa? Voi, kyllä voi. Mä muistan aikoinaan sen retriiteille osallistui sellainen nainen, joka oli niin paljon selkäongelmia, että hän oli suurimman osan viikon mittaisista retriiteistä selällään. Pattanut, että ei toi ole mikään ongelma. Myöskin voi olla maata tai sitten seisautaa. Mulla on yksi oppilas Australiassa, Rob, joka on 20-30 vuotta tehnyt niin kuin kiinalaista joogaharjoitusta, niin kuin Qigong-tyyppistä juttuja. Se on se hänen niin kuin pääharjoitusmuoto, niin hän harjoittaa enimmäkseen seisautaa. Onko se tärkeää, että olisi niin jalkapohjat jotenkin maata vasten, että tuleeko sitten joku maadotus enemmän? Ei se maadotus liity maahan mitenkään. Tai siis niin kuin toissijaisesti liittyy maahan, mutta se maadottuminen, kun puhutaan maadottumisesta, niin se tarkoittaa kehollisuutta. Niin kuin omaan kehoon juurtuneena, että keho ja mieli on yhtä. Että ihminen voi leijua, tai mehän niin kuin iso osa ihmisistä leijuu samalla kun jalat koskettaa maata. Ei tule siihen liity. Mutta sen sanottua, niin kuin äitimaa on sanskritis prithvi tai bhudevi. Bhudevi tarkoittaa kirjaimellisesti niin kuin earth goddess, niin kuin maajumala. Tällaisia tantrisia harjoituksia on Bhudevin äitimaan harjoituksia on meilläkin meidänkin menetelmässä, perinteisesti hindulaisessa ja buddhalaisuudessa. Ja sen kautta, no mä vähän jatkan tätä, niin sen kautta sitten voi niin kuin kirjaimellisesti tajuta sen, että jokainen ruohonkorsi, jokainen elävä asia on sen valaistuneen luonnon ilmentymää. Mistä sen konkreettisesti tietää, että harjoitus toimii? Onko sillä, että nyt pähkinänkuoressa? No, se ensin, mikä on sitten. Mistä sen tietää? Toihan on semmoinen asia, että me voidaan lukea ummet ja lammet. Me voidaan lukea tuhat sivusta kirjaa, jossa puhutaan siitä, minkälainen mielenluonto on tai minkälainen buddhaluonto on, minkälainen Jumala on ja kuinka rakastava Jumala on. Ja jos nyt puhutaan siitä Jumalasta, joka rakastaa eikä tuomitse. Niin me voidaan lukea ja konseptualisoida vaikka kuinka paljon, mutta kun se ei anna meille niin kuin vatsan täydettä niin sanotusti. Niin se, mistä me tiedetään, että me ollaan polulla tai niin sanotusti oikealla polulla,
on siinä, että sanoisiko hyvin maallikkotermein, meidän hyvinvointi kasvaa. Meidän olo tyyntyy, meidän hyvinvointi kasvaa. Hetkellisesti terveys voi huonontua. Eli niin kun me tehdään jotakin niin kuin, mielenharjoittamista ainakin puolitosissaan, jos ei jopa tosissaan, niin meidän mielestä ja psyykestä vapautuu, fyysisestä kehosta myös vapautuu hetkellisesti erilaisia karmisia tekijöitä. Ne voi hetkellisesti aktivoitua ja sillä tavalla ennen vapautumistaan. Ja tämä niin kuin hetkellisesti, itse olen kuullut heihin, kelle tahansa harjoittanut tulee niin kuin Jumalan kautta, että on ollut kuule toinen lonkka tai alaselkä jumissa nyt 2 kuukautta. Ja nyt just tajusin, että perhana tähän johtuu niistä traumaattisista muistoista, mitkä on 4-vuotiaasta asti ollut. Näitä tarinoita on vaikka kuinka paljon. Ja joskus jopa se, niin kuin, ne karmiset purkautumisjutut, onpa ne sitten minkä tahansa niin kuin terveysongelmia hetkellisiä, niin joskus ne on jopa ekstriimejä, mutta se on hyvin harvinaista. Että niin kuin, mutta on sellaisetkin kuullut, että mulle tuli mieleen yksi sellainen Tiibetin buddhalainen munkki tuolla Pohjois-Intiassa, joka oli niin kuin sängyn pohjalla melkein vuoden, että se ei niin kuin pystynyt, se niin kuin, ei vatsa toiminut. Silloin kun se toimi, niin se toimi väärässä paikassa väärään aikaan. Ja terveys ihan niin pirstaleina. Mutta hän oli niin kuin seniorimunkki, oli ollut munkkina pitkä ja tiesi, että se ei ole niin kuin, se johtuu vain siitä karmisesta puhdistumisesta. Hän niin kuin vain jatkoi siellä sängyn pohjalla, mantras sen, minkä jakso. Ja sitten siinä joku vuoden verran kesti ja sitten yksi päivä, nyt onkin raikas olo ja energiat virtaa normaalisti ja terveys palasi ennalleen tai parempana vielä. Mutta nämä on tosi äärimmäisiä tapauksia. Mun pointti on se, että niin kun kaikenlaista tuommoista kipuilua, särkyilyä, se on ihan arkipäivää jomille tai jomille, että niin tämmöistä on. Mutta mun pointti on kysymyksessä oli se, että mistä tietää, että se polku on niin kuin autenttinen ja oma harjoitus toimii, niin hyvinvointi lisääntyy. Mutta just puhuttiin näistä 3 perusominaisuudesta. Mielen selkeys, kirkkaus, lämpöisyys, rakkaudellisuus, sydämellisyys ja sitten se asettuneisuus. Niin se koko ajan lisääntyy. Se koko ajan lisääntyy. Ja mitä mä tarkoitan sillä lisääntymisellä on sitä, että se on vähän sama kuin jos yksi semmoinen japanilainen zen-mestari käytti tällaista vertauskuvaa, että hän oli käynyt tuolla Berliinissä siihen aikaan, kun oli Berliinin muuri vielä pystyssä. Toisille sen Berliinin muurin kanssa on mitään tekemistä, mutta jos ajattelet sen, että ensin vaan katsot sitä muurin seinää, niin ethän sä näe muuta kuin se seinä. Mutta sitten jos sä poraat siihen semmoisen sentin paksuisen reiän, itse sitä pienestä reiästä näet sinne toiselle puolelle. Oho, tuolta näyttää, onko se nyt Itä- vai Länsi-Saksassa? Mutta sä näet yhtäkkiä, niin kun kykenet näkemään sen poraamasi reijän läpi, sen heräämiskokemuksen, mikä sulla on ollut. Se on luonut niihin kerroksiin sellaisen reijän, että sä näet sen, niin sen mielenluonnon tavalla, mitä sä aiemmin nähnyt, vaan näet sen muurin. Ja sitten, kun niitä heräämiskokemuksia karttuu yksi toisensa jälkeen, niitä on yhteensä 13. 13 tällaista niin kuin major awakening, eli niin kuin huomattava heräämiskokemus, jotka ei ole pieniä heräämiskokemuksia, vaan ne on sellaisia, että on selvästi ennen ja jälkeen. Että se muuttaa aivan huomattavasti selkeästi jotakin ihmisessä, tavassa, miten sä näet itsesi, koet itsesi ja miten sä näet ja koet ympäristön, ihmiset, kaikki tekijät. Niin sitä, niin kuin sitä reikä siinä muurissa, niin se niin kuin miten mä sanoisin, että siinä on niin kuin 13 vaihetta. Ja sitten jossakin vaiheessa sitä muuria enää ole, kun se reikä muodostuu niin isoksi, että se koko muuri tavallaan niin kuin
häviää siihen. Sitten sä vaan näet sen Itä- tai Länsi-Saksan, eli sen mielenluonnin. Mutta että siis niin kuin se tarkoittaa vain sitä, että se niin kuin nämä 3 perusominaisuutta, ne tulee vaan tutummaksi ja tutummaksi. Ja tietysti kun mä sanon niin kuin vaikka se sama niin kuin rakkaudellisuus ja ystävällisyys, niin siihen liittyy myös niin kuin leikillisyys, iloisuus. Kaikki tämä niin kuin meidän ihan perusihmisten niin kuin tämmöiset positiiviset, eheät tunnetilat. Ihan perus. Leikillisyys, leikkisyys, iloisuus. Mutta ne vaan tulee niin kuin ihan, niin kuin mä puhuin siitä skaalasta, niin se on vaan niin semmoinen, niin kuin, se kun se mielen selkeys on siinä pohjana ja sitten se onnellisuus, autuudellisuus, leikillisyys, asettuneisuus, niin se niin kuin tavallaan me mennään sellaiselle alueelle, että ei ihminen koe sellaista normaalisti. Ja mä en tällä niin kuin halua luoda mitään niin kuin eroa harjoittajien tai oivaltaneiden ja oivaltamattomien tai harjoittamattomien välille. Mutta tämä se ero on. On olemassa buddhat tai mahasiddhat ja on olemassa samsariat olennot kategorisesti. Ja sitten me ollaan tai tullaan buddhiksi tai mahasiddhoiksi vasta sitten, kun ne kausaalikeho ja astraalikeho on molemmat täysin 100% puhtaita. Mutta ei se ole niin kuin, se on täysin tehtävissä. Se on täysin tehtävissä. Et siihen ei pidä ollenkaan uskoa, että niin kuin se joku valaistuneisuuden saavuttaminen olisi jossakin menneessä ajassa tai Intiassa tai Kiinassa tai missä lie. Ei semmoisessa ole mitään. Eihän se olisi mitään järkeä niin kuin mun mielestä ainakaan niin kuin sitoutua harjoittamiseen tai sitoutua yhtään mihinkään, jos sä et voi niin kuin saavuttaa sen kyseisen menetelmän sitä koko perusasiaa. Ei olisi mitään järkeä. Että semmoista niin kuin välimatkaa tai estettä ei kannata itselleen luoda. Ja niin kuin oli tuossa aikaisemmin puhetta, kun mä puhuin siitä, että meidän sangassa puhutaan avoimesti näistä asioista, niin totta kai se on vaan avuksi siinä kaikessa, että me tiedetään, mitenkä niin kuin polkukartta toimii, miten sitä luetaan, minkälaisia kokemuksia meille tulee, mitä on odotettavissa sekä hyvässä että huonossa tai haasteellisessa siinä mielessä, että meillä kaikille tulee haasteita harjoittamisessa. Ja sitten se on vaan kiinni siitä, että haluanko mä todella tai tarviinko mä todella tätä niin kuin mielen lisääntyvää selkeyttä tai valaistumista. Todella niin kuin tarviinko mä sitä. Että se mitataan sitten, kun niin kuin sitä joutuu vastatusten niin kuin vaikkapa sen niin kuin ihmisiin liittyvien pelkojen kanssa tai mistä kenelläkin on ahdistusta tai sä joudut vastatusten vihan kanssa, jota sä et ole ilmaissut niin kuin pienestä lapsesta niin kuin tähän asti aikuiseksi. Ja sä joudut ne kaikki käymään läpi. Niin totta helkkarissa se on niin kuin, se niin kuin joka päivä, tai jos ei joka päivä, niin tietyin aikavälein se niin kuin harjoitus testaa, mutta oletko sä niin kuin tosissaan sen kanssa, että niin kuin, se harjoitus kyllä sanoo, että kyllä mä sua autan, mutta että jos sulla ei ole valmiutta, niin sitten ei toimi. Tämä on niin sanottu niin kuin meriitti, punja, tämä niin kuin valmius, willingness, readiness. Kello on jo 5 yli. Niin lämmin kiitos teille kaikille. Oli kiva tämmöinen tilaisuus. Täällä on Turussa on Janika ja Milja. Tässä näin, ketkä vetää täällä harjoitusiltoja Turussa. Ja sitten meillä on Tampereella Hanna. Janika. Alkaa piakkoin. Joo, ja sitten Helsingissä on Helena ja sitten Tiina Joensuussa. Meillä on ryhmiä siellä täällä. Ensi vuonna alkaa tammikuussa, kun se oli
seuraava ohjaajakurssi, jossa Janita ja Hanna sitten on. Ja kuitenkin, että viedä toimintaa eteenpäin täällä. Perjantaina taitaa olla vielä, kun perjantaina alkaa Porvoossa 5 päivän retriitti, niin siellä täytyisi vielä 1 tai 2 paikkaa vapaana, jos Mutta kiitos kaikille. Kaikkea hyvää. Kiitos. Kiitos.